Mistä sais uusia ystäviä? Ystävyys ei ole asia, mikä syntyy siihen sormia napsauttamaan, vaan se vaatii aikaa. On tyyppejä, jotka on kulkenut meidän matkassa yleensä vähän pidemmän aikaa, joko vaikka päiväkodissa tai alaluokilta asti. Tai sitten ystävät on löytynyt elämän isojen hetkien aikana, kun tunteet on ollut pinnassa ja toisen luonnetta on testattu. Ennen ystävyyttä kuitenkin tulee kaveruutta ja toveruutta. Kukaan ei oikeasti ole kenenkään sydänystävä saman tien. Ja kaverit taas löytyy semmoista ryhmistä ja paikoista, jossa ihmiset jakaa samoja mielenkiinnon kohteita. Eli kysy itteetäsi, mistä mä tykkään, mikä on mulle tärkeää, ja hakeudu samanmielisten ihmisten seuraan. Älkä jää miettimään, että mitä muut ajattelee mun mielenkiinnon kohteesta, vaan pukstua suoraan niitä päin. Ne ihmiset, jotka sä löydät näiden asioiden ääreltä, on samaa mieltä, että nämä mielenkiinnon kohteet on siistejä. Ystävyys tulee sitten kuvioihin, kun sä rupeat tutustumaan ihmisiin näiden asioiden ympärillä. Toisella on parhaat läpät, toisen kanssa sä tykkäät useammasta samasta asiasta, ja kolmas vaikka pyytää sua aina tekemään yhdessä jotain. Tässä on niitä ystävyyden siemeniä. Ystävyyden syntyminen vaatii aikaa, mutta se on ehdottomasti sen arvosta.